No niin, oikein hyvää torstai-iltaa täältä Kihulta. Ja ollaan ampumahiihtoasialle kokoonnuttu tänään siellä. Osallistujia tippuu tasaiseen tahtiin vielä mukaan, mutta laitetaan homma käyntiin tästä. Ne pääsee sieltä sitten mukaan langoille. Kyllä sitä mukaan, kun vaan liittyvät. Käydään ensin läpi muutama käytännön asia ja sitten sen jälkeen katsotaan, ketä täällä on höpöttelemässä ja päästään siitä sitten varsinaiseen aiheeseen. Elikkä näkö, havaintomotoriikka ja makuammuntatekniikka ampumahiihdossa on tämän webinaarin aihe. Ja tämä webinaari juontaa juurensa tuohon viimeisen noin vuoden aikana toteutettuun tutkimukseen, jota kansainvälinen ampumahiihtoliitto IBU on ollut rahoittamassa. Me ollaan oltu siinä Kihulta ja Jyväskylän yliopistolta osatoteuttajana ja sitten AEC University College Englannista on ollut sitten yhtenä osatoteuttajana myös. Eli tämmöisellä taustalla ollaan tässä ja tarkoituksena on käydä läpi asioita, joita me ollaan testattu tuolla urheilijoilla tähän tutkimukseen liittyen, mitä niistä on päästy oppimaan ja vähän käytännön vinkkejä sitten niihin liittyen. Lyhyesti esittelen ensin itseni tässä, eli Köykän Miika täällä äänessä. Mun tausta, tähän relevantti tausta on, että olen liikuntatieteiden maisteri Jyväskylän yliopistosta. Viimeistelen tällä hetkellä väitöskirjaa myöskin Jyväskylän yliopistoon liikuntateknologian yksikköön aiheena ampumahiihtoammunnan tekninen analyysi, joka myöskin aiheena tänään makuammunnan osalta. Työskentelen myös yliopistolla projektipäällikkönä osa-aikaisena tämmöisessä hankkeessa, kun huippu-urheilun tulevaisuuden teknologiat liittyy hyvin vahvasti ampumaurheiluun, mittausteknologian kehittämiseen. Ja päätyönä mä olen Huippu-urheiluinstituutti Kihussa urheilubiomekaniikan asiantuntijana. Ja siellä mulla vastuualueena on ampumaurheilu, yleisurheilun nopeus, teholajit, niistä kaikista eniten keihäänheitto ja sitten yleisesti urheilubiomekaniikan mittausteknologian kehittäminen. Mun oma tausta on ampumahiihdossa, urheilijana hyvin vaatimaton ura. Valmentajana olen työskennellyt 3 eri päävalmentajan aikana, eli ensimmäistä kertaa tulin mukaan Laaksosen Markon aikaan, sitten Leppävuoren Antin mukana sain olla jonkun aikaa ja sitten kaikista pisimpään tuossa Kähkösen Jonnen valmennustiimissä sitten olin mukana. Ja tämmöisellä taustalla lähdetään täältä vetämään sitten tekniikka-analyysin settiä hetken päästä. Mä päästän seuraavaksi ääneen vierailevan tähden, eli Zoe Wimshurst. You're welcome, Zoe. So we'll talk in English. Thank you, Mika. Apologies everyone for speaking in English. I'm just going to give a brief overview of myself. So I'm a chartered psychologist here in England. I have a PhD in visual performance in elite athletes, and I work hands-on with elite athletes from a whole range of different sports. I've worked a lot in shooting, not so much in biathlon, but this is my second year having funding from the International Biathlon Union for research projects, so I am getting to know it more and more. But my experience across sports goes kind of from Formula One and football, say shooting, lots of different areas, as well as carrying out research, particularly looking at how visual performance can impact on pitch or on court actual performance. So I'm pleased to be involved in this project in biathlon. Thank you. Yeah, thank you, Zoe. Ja Zoe puhuu tuossa sitten hetken päästä mun jälkeen sitten vähän visual performance-asioista. Muutamat käytänteet ennen kuin aloitetaan. Tämä webinaari tallennetaan ja esitykset julkaistaan myöhemmin Kihu TV YouTube-kanavalla. Linkki siihen esitetty tuossa. Osallistujien mikit on oletuksena mykistetty. Kysymyksiä voi jättää esitysten aikana chattiin tai sitten esitysten jälkeen nostamalla Teamsissa virtuaalinen käsi tai
esitysten jälkeen toki myös chatti toimii. Virtuaalisen käden kun nostaa, niin moderaattori pystyy avaamaan sitten mikrofonin ja pääsette suullisesti esittämään oman kysymyksenne. Zoeille, kun esitätte kysymyksiä, niin suositaan englantia, se helpottaa vastaamista, ei tarvitse kääntää, mutta jos haluatte, niin laittakaa suomeksi, kertokaa, että tämä on osoitettu Zoeille, niin käännetään sitten tarvittaessa. Ja tässä vielä hyvin lyhyesti sisältö tälle setille, eli aluksi minä kerron makuammunnan tekniikasta, ampumahiidosta, miten sen testaamista hyödynnetään harjoittelussa. Zoe Wimshurst kertoo sitten Vision in Biathlon-otsikolla vähän juttuja ja sen jälkeen sitten tämä kysymysosio lopuksi. Pieni hetki, mä vaihdan slideshown täältä. Näin. Eli lähdetään käymään läpi ampumahiidon makuammunnan tekniikkaa. Ja nyt kun me tarkastellaan ammuntatekniikkaa ampumahiidossa, niin me voidaan jakaa tekniikka muutamiin eri osa-alueisiin, pidon vakauteen, eli miten hyvin se tähtäys on mahdollista vakauttaa taululle, pitää paikallaan, tähtäyksen tarkkuuteen, käytännössä se, että osaako urheilija tähdätä keskelle taulua, liipasutekniikkaan, no yksinkertaisesti näin, että siellä sormi on liipasimella, osaako siitä tehdä puristavan laukauksen, jääkö laukaus siihen kohtaan, mihin se pito on ollut, se tähtäys just ennen sitä liipasutapahtumaa, vai kenties liikahtaako se tähtäys sitten liipasun seurauksena johonkin. Ja sitten liipasun ajoitus neljäntenä juttuna tässä, eli käytännössä näin, että kun ampuja tulee taululle, niin pystyykö se ajoittamaan sen laukauksen semmoiseen ajan hetkeen, kun tähtäyskuva oli kaikista paras, vai jääkö kenties siihen hakemaan ehkä vielä vähän parempaa tähtäinkuvaa ja sitten lopulta tähtääkin oikeastaan jo vähän sivummalle. Ja kun me lähdetään ampumatekniikkaa testaamaan, niin sen tavoitteena on pystyä havainnollistamaan niitä juttuja, mitä silmä ei näe. Eli nyt kun meillä on erilaisia releitä kiinni aseessa, niin ne helpottaa sitä, että me nähdään, mitä se ampuja oikeasti siellä tekee, mitä sormi tekee liipasimella, mitä siellä tähtäimillä ihan oikeasti tapahtuu, miten se tähtäys käyttäytyy laukausta ja välittömästi laukauksen jälkeen. Vuokatissahan on tähän tämmöinen ammuntatestilaboratorio ja kaikki nämä, mitä mä esitän tässä, niin nämä perustuu mun omiin tutkimuksiin siellä ja omaan käytännön testauskokemukseen siellä sekä sitten toisen tämän asian uranuurtajan Gerald Zatleckerin, joka työskentelee tällä hetkellä IBUssa, niin hänen tutkimuksiin, joista käytännössä itse on sitten omia juttuja jatkanut. Tässä vielä tämmöinen yleiskuvaus siitä, että mitä kaikkea liittyy tähän ammuntatekniikan mittaamiseen. Tässä on myös kuva oikeastaan vanhasta ammuntatestauslaboratoriosta Vuokatissa. Eli siellä kun vasemmalta lähdetään katsomaan, niin ampuja seisoo pystyasennossa voimalevyjen päällä. Voimalevyjen tarkoitus pystyssä on mitata sitä ampujan huojuntaa, tasapainoa ja painojakaumaa jalkojen välillä. Alhaalla näette, siellä on makuammunnassa kyynärpäät on noiden voimalevyjen päällä, eli sieltä sitten taas vastaavasti saadaan painojakauma sieltä kyynärpäiden väliltä. Yläkuvassa oikealla siinä on ase, missä on sitten nuo releet kiinni, siellä on Noptel, eli tähtäyksen träkkäykseen soveltuva laite, pystytään piirtämään se tähtäinkuvio ja laskeen sieltä näitä haluttuja ammuntatekniikan osa-alueita kuvaavia muuttujia, ja liipasemen on teipattu tuommoinen hyvin ohut pieni paineanturi, jonka avulla sitten nähdään se, että minkälaista puristusta se sormi oikeasti sinne liipasimeen kohdistaa. Perinteisesti me ollaan tehty nämä Vuokatissa CoachTech-mittausjärjestelmän avulla sisäammuntalaboratoriossa, eli käyttäen käytännössä kylmälaukauksia. Nyt viime talvena sinne rakentui tämä uusi tämmöinen konttilaboratorio tuohon niin kuin hiihtotunnelin suulle, eli siihen mäen päälle. Ja siellä on nyt sitten tarkoitus pystyä jatkossa tekemään näitä samoja tekniikkatestejä kovapanosammuntana. No tietenkin nyt kun puhutaan ammuntatekniikasta, me mitataan asioita, mitä tapahtuu aina sekunti ennen laukausta ja siihen laukaushetkeen saakka.
senhän periaatteessa pitäisi olla täysin sama asia, ammuttiin siinä kovia tai kylmiä, mutta on siinä tietenkin aina semmoinen pieni ero, että kun urheilija tietää, että nyt siellä on kova patruuna, joka oikeasti pamahtaa, niin voi vaikuttaa, ja tämän takia halutaan pystyä tarjoamaan tämmöinen mahdollisuus, ja se onnistuu tulla konttilabrassa. No miksi se on konttilabra, miksi ei ammuta ulkona? No kun me halutaan testata ammunnan perustekniikkaa, niin halutaan pystyttää siellä se urheilijan perusosaaminen, jotta siihen ei pääse sitten keliolosuhteet vaikuttamaan. Esimerkiksi tuuli huojuttaa asetta. Tietenkin tuuli kuuluu ampumahiihtoon ja se pitää pystyä hallitsemaan, mutta ihan sitä voidaan sitten tehdä omana juttunaan semmoista niin kuin tuulessa tämän saman järjestelmän hyödyntämistä, mutta testausmielessä meidän on tärkeää pystyä eriyttämään sieltä se tekniikka, että mikä osuus tuli nimenomaan ampujan perustekniikasta niistä mittareista, mitä me halutaan seurata. Testausprotokolla, mitä käytettiin myös tutkimuksessa, mutta jota käytetään myöskin sit aktiivisesti Walketissa, kun tehdään tätä ammuntatestaamista. Ne ammutaan 6-5 laukauksen sarjaa lajinomaisesti ja mitataan niistä tekniikan osa-alueiden taso, mitataan taululle tai ei mitata, mutta havainnoidaan sitä taululle tulon ja siihen vaikuttavien tekijöiden toistettavuutta. Mä näytän siitä vähän esimerkkejä. Ja nämä voidaan yhdistää rasitukseen siinä ammuntalabran vieressä, missä sisälabra sijaitsee, niin siinä on hiihtomatto vieressä, että siitä pystyy tulemaan sitten vaikka hiihtosuorituksen päälle rullat jalassa tekemään niitä ammuntasuorituksia ja seuraan sitten, että mitä tapahtuu ammuntatekniikalle, kun ollaan rasittuneita ja hengästytään siinä sitten samalla. Ja sitten hyvä aina muistaa, että vaikka me ammutaan tämmöistä ammuntatestiä, niin pidetään se ampumahiihto ammuntana, ei tarkkuusammuntana. Ampumahiihdossahan se riittää, että se osuu hyvin sinne osuma-alueelle. Tietenkin pyritään osumaan aina keskelle, mutta ei ole tarkoitus tehdä siitä semmoista kiväärin tarkkuusammuntaa, että hierotaan sieltä joka laukauksesta 9, vaan se hyvä osuma sinne noin keskelle, se riittää. Ja sitä me painotetaan myös tässä testaamisessa, jotta se niin kuin näyttää sitten oikeasti sen lajiosaamisen, koska kysehän on täysin eri asiasta sitten, kun me ammutaan nopeammalla rytmillä. Käydään läpi näitä muuttujia, mitä siellä seurataan. Eli tuossa näette taululle visualisoituna on tähtäyskuvio ja siinä on pitoalue tuolla keskellä. Ja nyt sitten me jaetaan pitoalue vaaka- ja pystysuuntaiseen liikkeeseen. Ja näitä käytetään sitten kuvaamaan sitä, että miten hyvin se pito pysyy paikallaan, miten suurta liike on vasen-oikea suunnassa, ylös-alas suunnassa. Ja sitten katsotaan siitä tämmöinen resultanttinopeus, eli kuinka kovaa se tähtäyspiste liikkuu siinä just ennen laukausta. No tähän tietenkin tärkeitä asioita on se, että meillä pitää kaiken olla rento ja vakaa ampuma-asento, mutta se ei riitä, että on rento ja vakaa ampuma-asento, vaan rento ja vakaa ampuma-asento pitää olla myös suunnattu oikein. Ja tarkoitan sillä sitä, että se pitää olla siellä se rento ja vakaa ampuma-asento, niin se pitää olla suunnattu keskimmäisen taulun keskelle. Eli puhutaan tämmöistä luonnollisesta tähtäyspisteestä. Ja nyt jokainen ymmärtää, että jos mun asento on rento ja vakaa, mutta mä tähtään silloin, kun se on rento ja vakaa ihan johonkin muualle kuin tauluun, niin silloinhan mä joudun kroppaa vääntämällä käsillä tuomaan sen tähtäyksen sinne tauluun, minkä mä haluan kaataa. Ja ampumahiihdossa, kun on 5 taulua, niin me halutaan, että se ampuma-asento on parhaimmillaan siihen keskimmäiseen tauluun, jolloin se on vähiten poikkeava tästä optimaalisesta ampuma-asennosta sinne laitatäpliin. Ja tässä tulee se ero myöskin kivääriammuntaan, jossa on vain 1 taulu, niin se on helppo optimoida siihen yhteen ainoaseen tauluun, mutta ampumahiihdossa pitää huomioida, että siellä pitäisi ampua 5 laikkaa alas. Ja tyypillisesti tässä tulee haasteita siinä, että ampujat osaa kyllä ottaa luonnollisen tähtäyspisteen tauluun, mutta jos ne ottaa sen siihen ensimmäiseen tauluun, mistä ne aloittaa ammunnan vaikka sieltä oikeasta laidasta, niin sehän tarkoittaa sitä, että siitä kun 1 kerrallaan ruvetaan laikkoja kaataa, niin se vasemmanpuoleinen taulu, siinä ollaan jo aika kaukana siitä alkuperäisestä rennosta ja vakaasta
hyvin suunnatusta ampuma-asennosta, se ero on tosi suuri. Ja silloin se ei olekaan enää niin rento sinne vasemmanpuoleisiin tauluihin. Niin tämän takia on suositeltavaa kyllä se, että se paras mahdollinen ampuma-asento on siihen keskitauluun ja siitä sitten poikkeama sinne laitoihin mahdollisimman pieni. Toistettavuudesta meillä on ne voimalevyt siellä kyynärpäitten alla, mittaa sitä painojakaumaa. Semmoinen OK on havaittu OK-tasoksi, että jos siellä hihnakäden etukäden kyynärpäällä on semmoinen 65-80% siitä koko painojakaumasta, vähän riippuen siitä, millä tavalla se ampuma-asento on rakennettu, että onko se lähempänä 6-5 vai 80%. Jos on hirveästi enemmän kuin 80%, niin sitten se ehkä jo liikaa ja se helposti nojaa sit liikaa oikeakätisellä ampujalla sinne vasemmalle. Sitten taas jos siellä alkaa olla lähellä 50-50 tuo painojakauma, niin tyypillisesti silloin se ampuma-asento kallistuu sinne sen kahvakäden puolelle oikealle ja sitä kautta tulee sitten jo vähän haasteita siihen, että sieltä on vaikea saada enää hyvää piittiä. Ja sitten kun me seurataan painojakaumaa tuossa testaamisessa, niin jos se painojakauma muuttuu aloituslaukauksissa suoritusten välillä, eli asennonottojen välillä, niin se tarkoittaa meille sitä, että nyt se ampuma-asento vaihtelee. Ampuja ei osaa rakentaa samalla tavalla sitä asentoa siihen ensimmäiseen tauluun joka kerta. Se on tärkeä reenattava juttu. Osaat suunnata 0 pisteen oikein ja aloittaa samalla lailla joka kerta. Ja sitten jos se taas painojakauma kyynärpäitten välillä muuttuu sillä niin se indikoi siitä, että nyt se asento kallistuu jompaan kumpaan suuntaan. Ja tässä se tyypillinen esimerkki toi, minkä mainitsin, että otetaan hyvä asento sinne oikeanpuoleiseen tauluun ja ruvetaan ampumaan laikka kerrallaan, niin se pikkuhiljaa kaatuu se asento sinne vasemmalle, kun edetään siinä ampumasarjassa. Ja se sitten helposti näkyy tuolta voimalevyltä painojakauman muutoksena sarjan sisällä. Tähtäyksen tarkkuus, me käytetään siinä tämmöistä kuvaajaa kuin tähtäyksen painopiste, eli se, että missä se tähtäyspiste on keskimäärin sijainnut viimeisen 60 aikana ennen laukausta. Ja nyt kun otetaan tämä paikka, se on tuolla kuvissa visualisoitu tuolla punaisella ympyrällä tai pisteellä, ja näkyy hyvä tähtäys ja sitten virheellinen tähtäys vasemmalle, niin tämä tähtäyksen painopistettä kuvaava muuttuja on, niin me lasketaan sitä etäisyys, miten kaukana se on tuosta keskeltä. Ja sitten kun me katsotaan sen jokaiselle laukaukselle, niin saadaan semmoinen niin kuin hyvä kuva siitä, että miten kaukana keskimäärin ne tähtäykset on. Nythän tämä ei vielä paljasta sitä, että osaako se ampuja laukasta myös siihen, mihin se tähtää, mutta kaiken tekemisen taustalla on ensin hyvä ampuma-asento ja sitten se, että osaat tulla taululle ja tähdätä keskelle, niin sitten siihen voi tehdä sen hyvän laukaus. Tähän vaikuttavia asioita sitten tähtäin symmetria luonnollisesti, se, että silmä takatähtäin, etutähtäin on kohdistettu oikein. Siellä on kaikki kuvat tai rinkulat on pyöreänä toistensa ympärillä ja siellä on sama määrä ilmaa välissä joka puolella. Tässä äärimmäisen tärkeää on kiinnittää huomiota siihen, että se pään, posken sijainti ja asento, miten kallistunut se pää on, onko leuka pystyssä, onko leuka vähän alhaalla, niin ne on aina samalla tavalla. Se on yhtä kaukana se silmästä takatähtäimestä joka kerta. Pää on samalla tavalla kallistunut, mielellään suorassa, katse suoraan eteenpäin ja mieluusti vielä niin kuin tuossa kuvassa näette, että tuo pupilli näkyy kokonaan tuolta silmästä, että se on niin kuin keskellä tähtäintä, niin silloin meillä on kaikki edellytykset sen pään ja silmän asennolla tehdä sitä hyvää, toistettavaa, tarkkaa tähtäämistä. No, kun tähtäämisestä puhutaan, tähtäämisen tarkkuudesta makuuammunnassa, niin en voi olla liikaa korostamatta sitä, että se tähtäys tapahtuu käytännössä hengityksen avulla. Kun taululle tulo tapahtuu hengityksellä. Nyt me tiedetään, kun mä vedän happea makuuasennossa sisään, niin silloinhan tähtäyspiste liikkuu alaspäin, ja kun mä puhallan ulos, niin silloin tähtäyspiste liikkuu ylöspäin. Eli tämän takia se on luonnollista, että me tullaan sillä ulospuhalluksella siihen taululle, oikealle korkeudelle ja hengityksen pidätys, niin kuin kuvasta näette, niin se tapahtuu siinä kohtaa, kun ollaan keskellä
taululinjaa pystysuunnassa. Ja sitten siihen pieni lyhyt vakautus, puristava laukaus ja hyvä osuma tapahtuu. Näin. No hengityksellä on myös sen takia, kun se tulee se tähtäys liikkuu sen hengityksen mukana, niin hengityksen rooli sen ammunnan rytmittäjänä on äärimmäisen tärkeä. Ja se myöskin tekee sen, että nyt kun me tullaan sillä ulospuhalluksella siihen keskelle, niin silloinhan mulla on jo oikeastaan yksi suunta tosi hyvin kohdalla, kun ulospuhallus on aina samanlainen ja loppuu samaan syvyyteen joka kerta, ja se on siinä taululinjan keskellä, niin silloin pitää enää korkeintaan pikkusen sivusuuntaa säätää, että ollaan oikeastaan keskellä ja voidaan tehdä siihen se liipos. Ja tyypillisesti on havainnut sen, että semmoiset ylipitkät tähtäykset tulee pitkälti sen kautta, että ei tullakaan sillä ulospuhalluksella siihen taululinjaan, vaan puhalletaan vähän erilaisia puhalluksia aina eri laukauksiin, ja sitten kropalla siirretään se tähtäys keskelle taulua, ja siinä kohtaa, kun pidätetään hengitystä, niin ei olla lähelläkään taulua, vaan sitten pitää ruveta vielä siinä kohtaa hieromaan sitä keskelle, niin tämä pitkittää sitä tähtäystä ja tämä vaikeuttaa sitten sitä osumista, koska siellä se hengityksen pidätyksen aika helposti kasvaa, ja mitä pidempään mä tuijotan sitä taulua, niin sen vaikeampaa sitä on tuijottaa niin, että se näkyy se kuva vielä kirkkaana ja tarkkana, että siinä osaa havainnoida sitten ne mahdolliset virheet. Ja kun se hengitysrytmi tekemistä, niin se millä me saadaan itsellemme aikaa valmistautua laukaukseen, hyvään tekniseen suoritukseen, niin se ei ole se, että me lisätään sitä hengityksen pidätyksen aikaa, vaan se, että me lisätään niitä välihengityksiä. Sitten kun mä oon valmis seuraavalla ulospuhalluksella tulen taululle, pysäyttää ja laukaiseen siihen, niin sitten mä päätän, että nyt siitä se lähtee. Eli kun lisätään sinne välihengitystä, niin sillä me tehdään itselle sitä aikaa, varsinkin vähän kokemattomammalla ampujalla, niin se on hyvä tapa tavallaan tehdä itsellensä selväksi se, että miten tehdään hyvää teknistä ampumasuoritusta siten, että se ei ylipitkity tavallaan se tarkan tähtäyksen vaihe. Tyypillistä, mitä kuulee ja näkee tosi paljon, ja valitettavasti täytyy todeta, että tätä tuli itsekin harrastettua aikanaan paljon, että mystisesti sitä huomasi, että kun kävi kohdistamassa ja sitten tuli ampuun kilpailussa tai kovemmilta tehoilta kun huohottaa, niin yhtäkkiä ne osumat siirtyykin ylöspäin ja alaspäin. Niin tämmöistä mystistä kohdistuksen yhtäkkistä siirtymistä olettaen, että keliolosuhde on sama, niin semmoista ei todellisuudessa tapahdu, vaan tyypillisesti se ylös-alas vaihtelu tässä johtuu siitä, että me ei tulla samalla ulospuhalluksella joka kerta siihen taululinjan korkeudelle, pysäytetä siihen ja laukasta. Eli kun se hengityksen syvyys ja voimakkuus vaihtelee laukausten välissä, niin se johtaa siihen, että siellä on erilainen jännitystila lihaksistossa niiden laukausten välillä. Ja sen takia sitten myöskin rekyylin vastaanotto muuttuu, ja väistämättä myöskin se, että mitä pidempään sitä tähtäystä sitten, jos se tähtäyksen kesto vaihtelee hirveästi laukausten välillä, niin siellä tulee sitten jo ihan tähtäysvirheitä. Ja tähän semmoinen käytännön vinkki on se, että kun ammutaan levosta, ammutaan rasituksesta, niin pyritään siihen, että hengitetään samalla tavalla. Tämä oli myös tutkimuksen osallistuneille urheilijoille kaikista yleisin palaute, minkä annoin, että kun ne teki kohdistusta meidän labrassa, niin hengitys oli aika pientä, ja sitten siellä saattoi olla, että se hengitys vähän muuttui, kun ruvettiin ampumaan rytmillä, puhumattakaan testattu tässä tutkimuksessa rasituksen alasta ammuntaa, mutta puhumattakaan sitä, että sitten kun tulee rasituksesta ampuun, niin se hengitys, sä oot väkisinkin huohotat, niin käytännössä se tarkoittaa sitä, että sun täytyy lepoammunnassakin tulla se viimeinen hengityssykli samanlaisella syvyydellä, samanlaisella intensiteetillä kuin mitä sä teet sitten niissä rasituksen alaisissa ammunnoissa, jotta se on samanlaista se taululle tulo. Tässä sitten esimerkki siitä, että miltä se näyttää käytännössä se säännönmukainen lähestyminen, ja tässä on visualisoituna tuon meidän CoachTech-järjestelmän kautta valkoinen piste
näyttää osuman ja toi keltainen 4, mikä tuohon ilmestyy, niin se on se tähtäyksen painopisteen paikka sen viimeisen 60 aikana. Punaiset rastit, jos niitä joku miettii siellä, niin ne on sitä, että missä tähtäys oli silloin, kun latausliike lähti. Ja sitten tässä toinen tapa visualisoida samaa, eli kun otetaan ja piirretään yhteen kuvaan kaikki tähtäyskuviot kaikista 30 laukauksesta, niin kun se tulee aina sieltä alhaalta, niin se näyttää tolta. Ja tuossa oikeanpuoleisessa kuvassa rasti on osuma ja keltainen 4 on tähtäyksen painopiste. Näette, että nuo tähtäykset on aika lailla tuolla keskellä ja ei ne osumat siitä myöskään kovin kaukana ole. Ja sitten esimerkki samoista jutuista, kun tullaan 2 välihengityksellä, eli tässä ampuja haluaa vähän tehdä itsellensä lisää aikaa ottamalla 1 välihengityksen lisää, että pystyy tekemään hyvän teknisen suorituksen. Näette, miten ensimmäisellä hengityksellä tuossa hengittää pikkusen yli ton taulun, ja sitten toisella hengityksellä tulee tuonne keskelle taulua ja laukaisee sitten siitä. Kyse on vähän kokemattomammasta ampujasta kuin tuossa äskeisessä ja sen takia luonnostaankin on enemmän vaihtelua, mutta tässä on niin semmoinen hyvä tapa, että kun halutaan vähän antaa enemmän aikaa siihen hyvään tekniseen suorittamiseen, niin otetaan 1 välihengitys sinne lisää. Ja sitten tässä vielä esimerkki siitä, että osumat tahtoo mennä sinne, mihin on tähdätty. Tässä on samalta ampujalta ja visualisoituna. Tässä taas rasti on osuma, 4, samanvärinen 4 kuin rasti, niin se kuvaa sitä tähtäyksen painopistettä. Ja näette, että siinä on 4 eri asennonottoa ja 4 ihan eri paikassa noi kasat. Ja sitten siinä on piirrettynä se, että millä tavalla sinne taululle on sitten tultu kaikki 30 laukausta. Niin tuommoinen on vaikeampi tehdä toistettavaksi ja säännönmukaiseksi kuin mitä äsken näitte. Ja sitten siinä pari lisää esimerkkiä vastaavasta kaikkien laukausten taululle tulot ja punaiset rastit on taas osumia ja keltaiset 4 on noita tähtäyksen painopisteitä. Että kun siellä ei ole säännönmukainen lähestyminen samalla tavalla, niin se väkisinkin aiheuttaa sit sinne sitä hajontaa ja sitten kun se hengitystapa ei ole samanlainen tai se muuttuu sitä kohdistustilanteesta, joka on aina lepoammuntaa, niin sitten sinne tulee sitä hajontaa. Niin siinä hengityssuunnassa, kun se väistämättä liikkuu se piippu kuitenkin ylös alas hengityksen mukana, niin jos se hengitys vaihtelee, niin siinä tulee sen suuntaista vaihtelua ja sitten jos siinä tulee vähän niin kuin sivukautta tai vähän mistä sattuu, niin sitten se vaihtelu tulee myöskin vähän mihin sattuu. No sitten vielä liipasun puhtaus, eli nyt meillä on tämmöinen kuvaava muuttuja sille, kun meillä on se osuman etäisyys, tai meillä on se osuma, ja sitten meillä on se tähtäyksen painopiste, joka kuvaa sitä tähtäämisen tarkkuutta, miten kaukana se osuma tähtäyksen painopisteestä. Niin siinä on vasemmalla hyvä liipasun puhtaus, on laukaistu just siihen, mihin on tähdättykin, ja oikealla sitten epäpuhdas liipasu. Siinä on tullut nykäisy ja sitten on osuma mennyt tuonne oikealle alas sieltä keskeltä, vaikka sinänsä pitoalue on ollut ihan ok tuolla keskellä. Ja sitten toinen tapa kuvata tätä on verrata sitä tähtäyspisteen nopeutta, jos katsotaan viimeinen 60 ennen laukausta ja katsotaan ennen laukausta, niin jos tämä nopeus on pienentynyt tuohon jälkimmäiseen sektoriin, eli lähemmäs laukausta, niin silloin se liike on pienentynyt, jos se nopeus on kasvanut, niin liike on kasvanut liipasua kohti, eli kuvaa myös hyvin sitä liipasun puhtautta, tämmöinen havainnollinen muuttuja sitten sillä. Ja sitten asioita, jotka siihen vaikuttaa, eli sormi pitää asetella tuonne liipasimelle hyvin ja silleen, että sen asettelun tulee mahdollistaa veto suoraan taakse, että siihen ei tule samaan aikaan poikittaista vetoa. Kahvasta on hyvä napakka ote, mutta se puristus, se tulee vaan etusormella. Te voitte itse kokeilla siellä omien vastaanottimien ääressä, ottaa vaan käden siihen vähän niin kuin kahva-asentoon ja liikutella pelkästään sitä etusormea,
niin saatatte huomata, että aika helposti sieltä lähtee ne muutkin sormet ja se kämmen mukaan siihen liikkeeseen. Ja se on tosi tärkeää, että ampuja osaa eriyttää sieltä sen etusormen puristusliikkeen sen muun käden liikkeestä, koska kaikki ne liikkeet siellä kahvalla, niin ne välittyy helposti siihen aseeseen ja johtaa sitten niihin nykäisyihin ja siihen epäpuhtaaseen liipasuun. No sitten toinen tapa kuvata mitä siellä liipasimella oikeasti tapahtuu, on tämä liipasuvoiman mittaus. Ja tutkimuksissa on havaittu, että kun ennen laukausta on korkea voimataso, eli roikutaan siellä jo tosi lähellä liipasukynnystä. Noissa kuvissa, mitä tuossa oikealla näette, on 100% on se, missä ase laukee, ja 0% on se, että siellä ei ole ollenkaan painetta siellä liipasimella. Niin kun ennen laukausta ollaan tuolla reilusti yli 85%, niin silloin tyypillisesti myöskin niin aseen vakaus, tähtäyksen vakaus laukaushetkellä on parempi. Ja sitten jos ollaan tosi kaukana, siihen tulee enemmän lisäystä siinä hetkessä, kun tehdään liipasupäätös, niin kuin tuossa alemmassa kuvassa näette, niin tuommoinen sitten siirtyy tosi helposti sinne aseeseen. Et vaikka näennäisesti se liike itsessään tulisikin, kuten äsken katsottiin, suoraan taakse ja tosi periaatteessa niin kuin puhtaasti, mutta jos sieltä vetää 50%, eli käytännössä noin 250 grammasta sinne, tässä tapauksessa kuvasta näette, että on vedetty jonnekin 700 grammaa saakka, niin se johtaa helposti sit siihen, että sitä vähän niin kuin vetää liikaa, liipasin menee pohjaan asti, sieltä tulee ne takanakin olevat, liipasun jälkeenkin tulevat niin kuin löysät vielä vedettyä pois ja sitten se liike on siellä aseessa. Eli tavoitteena se, että haetaan, heti kun sormi menee liipasimelle, niin haetaan korkea taso. Opetellaan meneen tosi lähelle sitä laukeamiskynnystä. Pidetään se vakaana siinä tähtäyksen aikana, ja kun pitää liipasta, tehdä se varsinainen laukaisupäätös, niin puristetaan just sen verran, että ase laukee, ei yhtään enempää, ja sitten kun on jälki tähdätty, niin sormi pois sieltä. Tällä tavalla me saadaan hyviä puhtaita liipasuita. Ja tätä harjoitellaan ihan sillä, että laittaa sormen liipasimelle, ottaa etuvedon pois ja kuvittelee vaikka siinä, että 50% siitä paljonko se vaatii, että se laukeaa lisää sinne mielessään ja samaan aikaan puristaa, että nyt mä kuvittelen, että se on 80% ja sitten pikkuhiljaa siitä rupeaa lisäämään voimaa ja huomaa, että oltiinko me oikeasti ehkä 80% vai pitikö kenties jopa kaksinkertaistaa se puristus. Monesti ennen kuin ollaan ekaa kertaa päästy testitilanteessa mittaamaan tätä, niin ampujat niin kuin yliarvioi sen, että kuinka lujaa ne puristaa, että ne luulee, että ollaan jo 85%, mutta oikeasti ollaan 50%. Ja tämä on myös semmoinen juttu, kun pari kertaa käy labrassa tekemässä ja näkee oikeasti, mitä siellä tapahtuu, niin kyllä siinä tapahtuu myös nopeata kehittymistä. Se on hyvä ollut havainnollistamaan sitä toi ammuntalabra näille urheilijoille. Viimeisenä juttuna, ennen kuin päästän sövin ääneen, niin liipasun ajoitus. Eli tuossa on kuvattu se tähtäyksen etäisyys taulun keskeltä. Viimeisen parin sekunnin aikana se näkyy, kun tullaan taululle osuma-alueen sisälle. Ja liipasuajoitus on tämmöinen indeksimuuttuja, eli me lasketaan keskimääräinen etäisyys 10 sekunnin kymmenyksen pätkissä se viimeisen 60 ajalta ja katsotaan, että millä näistä sektoreista oltiin kaikista lähimpänä taulua. Ja tietysti tavoite olisi se, että siellä niin kuin parhaaseen tähtäin kuvaan lähti se laukaus, mutta kuitenkin siten, että ei niin, että ollaan selkeästi vasta tulossa sinne taululle ja siinä jo laukaistaan, silläkin saa kutosindeksi helposti itselle, kun se oli siinä hetkellä tavallaan se paras tähtäinkuva, että tietysti pitää ensin tulla sinne keskelle ja sitten siinä pystyy ajoittamaan, mutta semmoinen tyypillinen virhe on se, että tullaan keskelle ja sitten ajatellaan, että nyt kun mä jään tähän pitämään oikein tarkasti vielä nyt tähtään, niin sitten se paranee vielä siitä. Tyypillisesti näin ei valitettavasti käy, että kyllä se pito ja tähtäys rupeaa siinä sitten heikkenee, mitä pidempään siellä keskellä yritetään möllöttää. Mihin nämä kuvat ja jutut perustuivat, mitä tässä esitin näitä käytännön havainnollistuksia, niin me tehtiin muutama vuosi takaperin tämmöinen ampuma-asento- ja tekniikkamateriaali yhdessä
Yliaskarin Kimmon, Kähkösen Jonnen kanssa, Kapustamäen Harri Kihulta auttoi visuaalisessa ilmeessä melko lailla, ja se näkyy tuolta Ampumahiihtoliiton sivulta, käykää katsoa sitä. Siellä on vielä tarkemmin sit näistä samoista asioista, mitä kävin tässä läpi niin kuin käytännön esimerkkiä hyödyntäen. Kiitoksia, ja mennään seuraavaksi Zöyn esitykseen tästä nyt saman tien. Eli mun osuus oli tässä, ja kysymykset tulee sitten sen jälkeen, kun Zöy lopettaa puheensa, niin mä siinä lyhyesti sitten vielä vedän yhteen ja avaan sitten kysymyssessio. Zöy, it's your turn now, so you can share the screen and take it over. Thank you. I'm just going to share my screen and pretend I understood every word you just said. So again, apologies for speaking in English, but hopefully all will be clear, and hopefully you can see the presentation on the screen. Mika, please shout if you can't. So I'm going to talk to you. All good? Perfect. So I'm going to speak obviously about vision in biathlon, and specifically this project that we've worked on. So I'm going to start with a brief background to vision in sport, very brief, then discuss the scope of this project, how I went about identifying the visual skills that were considered important for biathlon, the testing, the results, and then consider what might come next. So just to really give a brief overview of vision in sport, it's not just about what your eyes are doing, it's all about what's connected in the brain as well and how it leads to the output. And the way that a lot of people in this area divide up the visual system is into different areas known as hardware and software. I'm trying to refer to these now as visual capabilities and visual skills, because I believe that the visual capabilities underlie all of the visual skills that come later on. There are some examples on the screen of different types of hardware and software, but these are by no means extensive. So within the field, there is a lot of disagreement over what comes into which area. There are very poor definitions for these different areas, and it's something that I'm trying to make clearer in the field as a whole. But what's important to be aware of is that those hardware or visual capabilities tend to be areas that are more optometric, they're more based around the eyes themselves, whereas the software skills have more cognitive brain involvement in them. What we also know is that the software related skills, there's much more research to show that experts are far better at these than novices, but they are highly sport specific. The software skills are much more closely linked to more open sports such as soccer, hockey, things like that, whereas closed sports such as biathlon are more likely to be linked to the hardware aspects. Thus, we need to consider that those hardware aspects will underpin all of the software. If you don't have the ability to see something clearly, then you're not going to have the most information to make the best decision about it. We also know that training of certain aspects of the visual system links to improvements in performance. This is typically really difficult to establish links between in performance, because any sports team is always going to be doing multiple different types of training. So trying to pin down changes and say that they are specifically linked to vision training is something that's notoriously difficult. However, the research is improving, and there are some studies where we've been able to have control groups, placebo control groups, to actually see these changes. So just some examples here. There's a study I did with cricket players, and I had different groups, including a placebo control group. And we found that just by training some of those hardware aspects of the visual system over a 6-week period led to improvements in cricket related skills. So batting, bowling, throwing the ball, and the vision training groups improved more at these cricket related skills than players who'd actually had more cricket specific training. Other studies not carried out by me, one looking at ice hockey found an 18% improvement in on-ice performance following vision training, and a baseball study showed that just 8.5 hours of vision training led to significant improvements in sport-related skill in baseball. But something that's really important to consider about these, and pretty much every other study where
researchers have tried to look at training a visual ability is that there is no recognition in these studies of which aspect of vision they are trying to train. How do the researchers coming in know what is supposedly important in that sport and therefore know what to train? Most researchers don't even try and describe how they've come to the decisions on what to train, and any that do kind of just brush over it. Oh, it kind of makes sense. This is what they would need. There is no systematic way to identify which visual skills or visual capabilities are considered important for a sport. So this is something that I've been looking at and was a fundamental part of this study. So this study was specifically looking at the visual requirements of an elite biathlete, and the project was funded by the International Biathlon Union. And the project took 4 main phases. The first of these was the design and distribution of a questionnaire. This was distributed to people who are within the sport of biathlon, coaches and athletes who are considered experts within that sport, to try and identify what they believe to be the most important visual skills. So that then when we come on to test those visual skills, we can say that we're testing the ones that experts in the sport identify as considering most important for the sport, rather than me as a non-biathlete just coming up with, I think these areas would be important, so let's just test those. So the first step was this design, the questionnaire. Based on the results of that, I then looked at designing visual tests to test the areas that were considered most important. We then tested those visual aspects in biathletes and obviously the shooting protocol that Mika's already described, and then looked at correlating the findings. Just to be clear, the results were kind of blind, so I had no idea of the shooting results. Mika had no idea of the vision results when we looked at correlating them, so we were blind to each other's part of the study, which I think adds to the scientific integrity. So the questionnaire itself started with some demographic questions just to work out who we had taking part. So we had 56 respondents to the study, 36 of them identified as biathletes, 18 coaches and 2 other. 48% of respondents were female. 84% of respondents considered themselves to be at the national level for the athletes and 75% coaches. And we actually had 8 Olympians take part. So it was a high level group who took part. There were 26 different nations represented in the respondents, although thanks to Mika pushing the questionnaire, 41% of them were from Finland. So if you were one of the people who took part, thank you very much. The questionnaire itself then listed 22 different visual skills. They are on the screen there. I don't expect you to be able to read all of them. Sorry if you can hear background noise. There seems to be a party going on outside my office window. Anyway, there were 22 different visual skills which I identified from the literature that's previously been published in all different sports vision papers. These were listed and had descriptions of them as well. The questionnaire was in English, although I did kind of try and get it checked to make sure that it was as basic English as possible so that it would be suitable for distributing across multiple nations. So the participants of the questionnaire were asked to rate on a 5-point Likert scale how important they considered each of these 22 different visual skills to be. They were actually asked to do this twice. Once for shooting in biathlon, so how integral to your shooting performance would these be, and then another time for skiing, so we could see if different skills came out for the different aspects of biathlon, and different areas were considered important for each of these different aspects of biathlon, which is great, but for the purpose of this study I then focused specifically on those that were considered important for shooting. So if we break this down and first look at the skills that athletes rated as the most important. So you can see highlighted in blue are the 5 different areas that athletes considered were the most important of these visual skills. So to start with, we have static visual acuity, which is you're still, the target is still, how well can you discriminate what you're seeing? The next was hand-eye coordination. Then we had attention, visual reaction time and visual concentration. So these were rated as the 5 most important. If we look at what coaches considered the 5 most important, those that are highlighted in red were matched. Coaches and athletes
both considered these to be equally as important. They were in the top 5, but coaches did not rate visual reaction time to be in the top 5 most important skills. Instead, they had central peripheral awareness there. Central peripheral awareness is your ability to focus on what's right ahead of you while still having an awareness of what's going on to either side. So they rated that as being most important. So this had left us with 6 things to test. But personally, when I was looking through this, I did think that there were certain things that from my limited experience of biathlon shooting, I thought could be really important. So I also added into the testing saccadic eye movements. These are short, sharp eye movements that are potentially done at speed, but really precise and accurate eye movements. And also gaze stability, which is the ability to hold your focus nice and steady. So because the time was available, I added those 2 into the tests as well. So this left 8 tests which were carried out on the biathletes. So just to run through what those tests actually looked like for the biathletes to be doing. So the first was static visual acuity. This was tested using a standard Snellen eye chart, as you can see on the screen. So each eye was tested independently and then both eyes together. So there were 3 separate scores. As you can see from the image, the line just above the red is 20/20, which is considered the standard. That's what optometrists try to correct to. And we did have some athletes varying very slightly around either side of this, but essentially there wasn't much variation between athletes on this outcome. Looking at eye-hand coordination, hopefully you can see on the screen. I don't know if this video is playing or not. I can't see it playing on my screen. Hopefully you will be able to see it. If not, I'll describe what's happening. So you can see there that on the computer screen, there are 2 different tracks that each of these balls are kind of following. And the task of the participant is they have 2 kind of round knobs to twist. One controls the left hand of those yellow balls, one controls the right hand one, and they each have to follow the path through as it moves. So the output for this test was the number of errors, so the number of times that the person left the track with either of the balls, and also the duration of errors, so the amount of time. So someone might only have had 1 error, but the ball was off the target for a whole second. Someone may have had 7 errors, but corrected them really quickly. So 2 different metrics were outputted around. The next test we have is a test of attention. Again, this was computer-based test. You can see on the screen there from the video that there were lots of small squares appeared on the screen, and the participant's role was to press a button on the screen every time they identified that a pattern appeared of 4 of these dots forming a perfect small square. So this test went on for about 15 minutes, forcing participants to keep focused for that entire time. Every few seconds, one of these small squares would appear and they had to press the button. And the output that we had for this was the number of correct reactions that there were over the course of the test. The next test we had was visual reaction and response time. Again, this was computer-based test and was really simple. Black circle on the screen. Every time it turns yellow, you had to move your finger from one button to press another button really quickly. There were 3 different outputs for this. One is response time, so that's a time to take your finger off the initial pad. So that's identifying that you've seen that the dot has gone yellow. The motor speed, so the time between taking your finger off and pressing the next button, and then those combined together equaled total reaction time. Next, we had visual and again, I don't know why I think my videos are playing, which is good. So this showed, this came up on the screen. There were 4 target shapes at the top and 1 at the bottom, and you just had to press the button if you thought that the bottom shape exactly matched one of the ones at the top. And these shapes varied in difficulty. As you can see, they changed every now and again, the particular shape. And it was quite quick, so participants didn't have very long to respond, and they just had to press the button if there was a perfect match between that bottom shape and the top one. And the output measures for this were if they responded with an incorrect answer, missed any that they should have responded to give an overall measure of accuracy. Next, peripheral awareness.
So this is using those big arms you should be able to see coming out the side of the computer. So this had a few different tasks. There's a central red ball, which participant has to try and keep the blue circle over the top of by rotating a disc to keep that centralized. And at the same time, every time they spot a vertical line of lights flashing on those big arms coming out of the computer, they had to press a foot pedal. So this was a dual task, but testing their ability to stay focused centrally while still responding to anything that came in their periphery. And the outputs for this, it gives an exact visual angle that participants can see to. So this varied between up to 290 degrees, so just backwards of square, to much smaller than that. We also got an output for central deviation, so how long they were not on that central target. Number of errors, so if they pressed the foot pedal when there actually wasn't a stimulus in the periphery, and also omission, so how often they missed one that was in their periphery that had appeared. The next test was not computer based. You can see in the picture that there are two eye charts side by side on the wall. These are 1 meter apart and all the letters on them are exactly the same size. And it's very simple. The participant had to stand 1 meter away from the wall, keeping their head exactly still, read alternate letters from each chart. So the first letter from the chart on the left, the first letter from the chart on the right, and so on. And the output was the number of letters that they read in 1 minute. It was decided to measure saccadic eye movement horizontal plane because that's more specific to biathlon, is scanned side to side rather than up or down or near to far. The next test was of gaze stability. This was on a computer, but with an eye tracker attached to it. So looking at the screen, you can see a small bar on the bottom of the laptop there. This is measuring the exact location that people are looking at while they're performing this task. What they were asked to do is to look at the black circles in the exact order they would if they were shooting. And each screen stayed on for 5 seconds and then it turned off. And at that point, they were asked to move their gaze to the next circle along. So they just had to keep moving, focus on one. As soon as the screen flashed, move their focus to the next one. We had a couple of different measures for this. First one, we were trying to look at stability of gaze and number of fixations in each circle, and also time to first fixation on each target. So as soon as the screen has flashed, how quickly their gaze moved into the next one of the circles. So they were the 8 different tests that were carried out. The procedure for doing this, all the testing was carried out over 1 week in March this year. There were 27 biathletes in total, 12 of whom were female. They performed the vision tests, which took a maximum of 90 minutes, and also obviously the shooting tests, which is the same protocol that Mika described earlier on. The results, what we actually found, probably most interesting finding was that the saccadic eye movement, so this test of reading alternate letters off each chart, had significant correlations with 9 out of the 11 shooting measures. So this was by far the most significant link between any of the different visual skills that we found. So it correlated with shooting performance, aiming accuracy, hold stability, cleanliness of triggering. This was a really strong link to those shooting factors. It was also found that from the gaze behavior that we had through the eye tracker, whilst there were no correlations for the number of fixations in each circle, the time to first fixation was negatively correlated with 3 measures of hold stability. And I've had several thoughts around why this may be. Potentially, there is some benefit to actually holding the gaze steady for longer on the target. So, for example, even after the trigger has been pulled, not immediately shifting the gaze on, but waiting a fraction of a second to do so. This matches with findings that we have from other sports. So, for example, putting in golf, we know that golfers are more successful at putting if they hold their gaze steady, even once their swing has kind of hit the ball and continue to move through. There's a phenomena called quiet eye, which I don't have time to go into today, but I think it could be linked to this. So it's interesting to consider that this might be something worth working on. Instead of getting the athlete to jump their gaze immediately to the next target, just make sure they hold all the way through the trigger pull before then moving on.
There were some other results that were found. So the number of errors on the peripheral task, so that's the athlete responding when there wasn't a target there, was related to cleanliness of triggering. Potentially linked to someone being over eager, thinking something there when it's not, could have been related to cleanliness of triggering. It could be related to both of these being dual task related. Equally, the peripheral, the tracking deviation, so the amount of time that their central vision was not correct, was linked to hold stability. And there was also a link between attention and hold stability. But all of these were only correlated with one of the shooting factors, so nowhere near as predominant findings as the other areas I've talked about earlier. I think it's also important to consider not just those correlations, but also if we think about both the athletes and the coaches, all of the tests that they thought would, or the visual skills they thought would be most important and most linked to shooting performance, actually had very few, if any, correlations with the shooting performance. So we need to think, does this mean that those most involved in the sport are not the best judges of visual requirements? Or potentially the questionnaire didn't fully access their knowledge. It might have been a language issue, an explanation of the different visual skills. So for future, maybe we need to consider using focus groups or other methods to gain their insight, and or consider education programs to help coaches and athletes better understand the visual components of a sport so they can then focus around them. But there definitely seems to be a disconnect somehow in the information that they were able to report as being relevant to the sport and what actually has been found through this study to be important. So just to finish up quickly, it's kind of what is going to happen now. Ideally, we'd look at running maybe some training studies using saccadic eye movements as a primary training tool to see if this does have an impact on shooting performance. Consider putting together some focus groups to gain a greater understanding of athletes and coaches' perceptions of vision. And also to consider the impact of fatigue on these. This study, whilst originally planned to have a fatiguing element, that didn't actually end up running because of the funding restrictions. And it is something we need to consider because both vision and a lot of those shooting measures are undoubtedly likely to be linked to the impact of fatigue. So just quickly to finish up, there are some contact details for me on the screen there. I'm looking at developing some resources for coaches and athletes. Some will be generic and some sport specific, and these should be available later in this year. So if you do want to know more about kind of sports vision in general, look out for those or feel free to reach out to me on any of the methods that are shown. But other than that, I'm going to hand back over to Mika and open up for questions. Thank you.